Joo, tämänkertainen lapsuuteni aarre on tämmönen laite. Täältä täytyy kaivaa se nyt esille, nostaa esille. Elikkäs tämä on tämmönen diaprojektori, dialaite, jonka olen saanut lapsena 80-luvulta. Tää on ihan pölynenkin ja en muista koska olisin viimeksi käyttänyt, että täytyy nyt kokeilla, osaanko edelleen käyttää diaprojektoria. Eli tää on 80-luvulta ja täytyisi kaivaa esiin sitten ne diakuvat, niin vois kokeilla, toimiiko tää edelleen. Aikamoinen järkäle. Joo, mä kaivoin nyt esille näitä vanhoja diakuviani tämmöisissä laatikoissa, vedettävissä laatikoissa, ja nämä on sitten niitä yksittäisiä diakuvia, joita heijastetaan seinälle taikka valkokankaalle. Voitaisiin kohta katsoa ja heijastaa näitä, jos tuo laite vaan toimii. Tämän verran diakuvia mulla on sitten kertynyt silloin 80-luvun lopulla ja ehkä vielä vuonna 90kin on saattanut näitä tehdä. Joo, näköjään toimii ihan hyvin. Tää on Korkeasaaresta. ...80-luvun lopulta varmaankin, ellei vuodelta 90, voisiko olla 88 tai 89. Tästä lähtee aikamoinen hurina. Tää on varmaan Korkeasaaresta myöskin. Tuolla varmaan Merimuseo pilkottaa tuolla oikealla ylälaidassa. Nämä kuvat ovat Teneriffalta, Kanariansaarilta vuodelta 1989. Sen muistan hyvin. Nämä diaprojektorit oli tosi suosittuja 80-luvulla ja varmaan jokaisen kotitalouteen näitä hankittiin. Mäkin otin ahkerasti diakuvia ja vein niitä teetettäväksi valokuvausliikkeeseen. Aurinko armas kuivassa tehen, hämähämähäkki
Kiipes langalle.